Nyt meillä on sellainen mielenkiintoinen teksti edessämme, joka on Roomalaiskirjan 7. luvusta. Ja täytyy kertoa tähän alkuun sellainen asia, että tämä Raamatun kohta on minulle henkilökohtaisesti siinäkin mielessä tärkeää, että kun 55 vuotta sitten olin herätyksen tilassa nuorena miehenä ja sitten minun puolestani rukoiltiin ja mietin näitä asioita, niin tämä sana tuli vastaan sillä tavalla, että sellaiset nuoret, jotka mua neuvoi ja rukoili, niin ne sanoi, että me jätetään sut nyt tähän, se oli yksi koulun luokka, me lähdetään sut nyt tähän ja annetaan sulle tämä Uusi testamentti, että lue sitä, me tullaan kohta takaisin, meni pois. Ja mä en tiennyt siitä kirjasta paljon mitään. Mä avasin sen niin kuin noin, ja se aukesi tuosta 15 jakeesta. Ja mä tuijotin sitä vähän epäuskoisena, että ei voi olla totta, ihan kuin joku tietäisi jotain minusta. Ja sitten kun ne nuoret tuli takaisin, mä sanoin niille, kun ne kysyivät, että onko sä löytänyt sieltä mitään, niin mä sanoin, että mä oon löytänyt itseni, että tämä on minun tilanteeni, että minä en toteuta sitä, minä tahdon, vaan mitä minä vihaan, sitä minä teen. Ja mä haluaisin, siis herätyksen tilassa haluaisin, niin kun olin, niin haluaisin tehdä Jumalan tahdon, seurata Kristusta, mutta mä en osaa, enkä ymmärrä, enkä pysty siihen. Ja oikeastaan niin kuin tästä jakeesta siinä mielessä alkoi se ratkaiseva muutos, joka siinä iltana tuli, mutta en nyt väsytä teitä sen kanssa sen enempää, mutta siis tämä on hyvin merkittävä teksti. Ja nyt kun Paavali on opettanut kaiken sen, mitä tähän asti Roomalaiskirja 7.15 saakka on ollut, niin nyt hän sitten niin kuin ottaa esille tämmöisen asian, että hän on sanonut siis, että pelastus on yksin armosta, se on yksin Kristuksen tähden ja näin ja vain uskosta. Ja nyt hän sitten toteaa, että tilanne on tämä. Minä. Ja nyt siis Paavali puhuu tässä, niin hän ei puhu jostain muusta ihmisestä, hän puhuu itsestään ja hän ei puhu jostain muusta ajasta. Hän ei esimerkiksi puhu ajastaan ennen uskoon tuloa, vaan hän puhuu tässä ja nyt uskovana apostolina kaikkena mitä hän on. Niin hän sanoo, minä en tunne omakseni sitä mitä teen, sillä minä en toteuta sitä mitä tahdon, vaan mitä minä vihaan, sitä minä teen. Mutta jos minä teen sitä mitä en tahdo, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Niin en nyt enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu. Sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdo, minä teen. Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdo, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Niin huomaan siis itsessäni minä, joka tahdon hyvää tehdä, sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Sillä sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin. Mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Ja nyt kun me ruvetaan käymään tätä läpi, niin minulla on tästä joitakin teesejä tästä kohdasta. Ja ensimmäinen niistä on tämä, että uskova voi ilota Jumalan laista ja tahdosta. Paavali kertoo, että sisällisen ihmisensä puolesta hän ilolla yhtyy Jumalan lakiin. Ja hän käyttää tässä pätkässä 7 kertaa sanaa tahdon. Tässä yhteydessä se tarkoittaa sitä sisäistä toivetta ja halua, sitä päättävästä tahtoa, joka tällä minällä on. Siis minä tahdon, minä haluaisin elää semmoista uutta elämää Jumalan tahdon mukaan.
Ja pieni yksityiskohta on se, että tämä uskovan uusi tahto, josta Paavali puhuu, mainitaan aina ensin kreikan kielessä. Eli ennen sitä, mikä pyrkii estämään tämän tahdon toteutumista. Ja tämä Raamatun selittäjä Middendorf vetää tästä sen johtopäätöksen, että syy miksi Paavali antaa prioriteetin tälle tahdolle on se, että tämä tahto, tämä uusi tahto, eikä minussa oleva synti tai lihallisuus edustaa kristityn minän todellista ja ratkaisevaa identiteettiä. Eli siis tämä kristityn tahto on se Jumalan hengen työn, Jumalan sanan työn tähden uudistunut sisäinen minä haluaa tehdä Jumalan tahdon. Ja tämä uusi tahto ei ole sinänsä jakautunut. Se on ihan ehyt. Hän todella tahtoo sitä. Jos sinulta uskovana tänä iltana kysyttäisiin, voisitko sä ajatella antavasi sellaiset avaimet Jumalalle, että hän saa muuttaa sinut tässä hetkessä sellaiseksi, että sinä et enää tahdo mitään muuta kuin hyvää. Niin kuinka moni teistä antaisi ne avaimet? Aika moni. Mä oon vähän huolissani teistä, jotka ette antaisi. Mutta siis mieti sitä mun kysymystä uudestaan. Jos Jumala sanoisi, että annatko minulle oikeuden muuttaa sinut? Me kaikki annetaan, jotka ollaan uskossa muuten viimeisenä päivänä. Kun me kuollaan, niin me on annettu Jumalalle se oikeus, että hän muuttaa meidät siinä, mutta tullaan siihen myöhemmin sellaisiksi, että me emme enää edes halua pahaa. Mutta siis meissä on edelleen tästä uudesta tahdosta huolimatta myös vanhan ihmisen tahto, joka ei enää halua toteuttaa hyvää eikä aina halua vastustaa pahaa, vaan tahtoo pahaa ja on siis paha tahto. Eli tarkoitatko sä, että meissä on ristiriita? Kyllä. Meissä on ristiriita. Meissä on sisäinen jännite ja ristiriita uuden ja vanhan välillä. Tahtomisen ja tekemisen välillä on ristiriita, mutta se ei ole sillä tavalla jakaantunut, että Paavali käyttää aina tahtoa viittamaan siihen, mitä kristitty minä todella haluaa. Tässä jaksossa uuden minän tahto on aina yhdistynyt hyvään ja vastustaa pahaa. Tämmöinen Raamatun selittäjä kuin Dan yhdistää tämän tahtomisen uskovan uudistuneeseen sydämeen ja valaistuu mieleen, joka on jyrkässä ristiriidassa turmeltuneeseen mieleen ja sydämeen, josta Paavali on tässä puhunut. Eli toisin sanoen, meissä on uskontulon jälkeen tullut ristiriita. Ehkä joku sanoi, että eikö pitänyt tulla rauha ja harmonia? Kyllä sekin tulee, mutta tulee ristiriita. Sen uuden ja sen vanhan välillä. Sitä ennen ihmisen ei tarvinnut välittää pätkääkään siitä, mitä Raamattu sanoo ja mitä on Jumalan tahto. Hän vaan menee tekemään, mitä häntä huvittaa. Mutta nyt tulee tämmöinen jännite sisälle, että mä haluaisin tehdä sen hyvän Jumalan hyvän tahdon ja elää sen mukaan. Mutta mulla on tämä ristiriita, että musta on sellainen tahto, joka vetää mua myöskin väärään suuntaan. Mennään taas tunnustuskirjoihin hakea apua tähän asiaan. Ihminen on esivanhempiemme lankeemuksen jälkeen siinä määrin turmelema ja sen lankemuksen siinä määrin turmelema. Tähän jumalallisissa kääntymystä ja sielun pelastusta koskevissa asioissa on luonnostaan sokea. Kun Jumalan sanaa saarnataan, hän ei sitä ymmärrä eikä voi ymmärtää, vaan pitää sitä hulluutena. Omasta aloitteestaan hän ei lähesty Jumalaa, vaan hän on Jumalan vihollinen ja pysyy sellaisena, kunnes Pyhä Henki voimallaan saa hänessä aikaan kääntymyksen, uskon, uudesti syntymän ja uudistuksen. Tämä tapahtuu yksinomaan armosta ilman mitään ihmisen myötävaikutusta saarnatun ja kuullun sanan voimalla. Siis sana tekee tämän asian. Mutta kun sen jälkeen ihminen on käännytetty ja valaistu ja hänen tahtonsa luotu uudiksi, vasta silloin ihmisen tahdon kohteena on se, mikä on hyvää. Nimittäin sikäli kun hän on uudesti syntynyt eli uusi ihminen. Silloin vasta hänen sisällisen ihmisen puolesta
ilolla yhtyy Jumalan lakiin. Juuri tämä kohta, mikä meillä on tässä. Siitä lähtien hän tekee hyvää niin paljon ja niin kauan, kun Jumalan henki panee hänet tekemään. Paavali sanoo, kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Tämä ei tarkoita kuitenkaan tämmöistä koaktiota, yhdessä tekemistä. Sitä, että Pyhä Henki jotenkin niin kuin pakottaisi ihmistä, vaan kääntynyt ihminen tekee hyvää vapaaehtoisesti, kuten Daavid sanoo, psalmi 110, voittosi jälkeen on sinun kansasi alttiisti uhraava. Ei ensimmäisenä tule mieleen, kun lukee tämän psalmin tämmöinen tulkinta, mutta nämä näkee tämän minusta kuitenkin oikein ja hyvin. Silti, koska uudesti syntyneitäkin koskee uudesti syntyneitäkin se, mitä Pyhä Paavali kirjoittaa. Sisällisen ihmisen puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin, mutta jäsenissäni minä näin toisen lain, joka sotii mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa. Mikä jäsenissäni on. Niin minä palvelen mielelläni Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. Liha himoitsee henkeä vastaan, henki lihaa vastaan. Nämä ovat mitään toisiaan vastaan niin, että te ette tee sitä, mitä tahdotte. Jos joku sanoo, että mä en oikein tiedä, onko se mun elämässä noin, niin teepä koe. Pidä seuraavaan opetusiltaan asti 2 viikon ajan. Pidä kaikki 10 käskyä. Pidät ne vaan. Yksinkertaisesti päätät, lähdet tästä ulos, niin päätät, mä pidän ne. Ja saman tien, kun kerran nekin pidät, niin pidä loputkin Jumalan tahdosta. Ja tuu sitten kertomaan, kuinka siinä kävi. Koska juuri silloin, kun me halutaan tehdä Jumalan tahto koko sydämestä, me huomataan nämä voimat, mikä meissä on, jotka sotii sitä Jumalan tahdon tekemistä vastaan ja tekee sen sisäisen ristiriidan. Mutta niin pian kuin Pyhä Henki sanalla ja pyhillä sakramenteilla on meissä aloittanut työnsä uudesti synnyttämisen luomisen, siitä seuraa varmasti, että me voimme ja meidän tulee olla Pyhän Hengen voimalla mukana vaikuttamassa, vaikka olemmekin vielä kovin heikkoja. Siihen eivät kelpaa lihalliset, luonnolliset kykymme, vaan ainoastaan ne uudet voimat ja lahjat, jotka Pyhä Henki on kääntymyksessä meihin kuin ituina istuttanut. Eli mä huomaan, että joku on käynyt istuttamassa mun sydämeen uuden halun. Halun tehdä Jumalan tahto. Halu tehdä oikein. Halua toimia niin, että rakastaa lähimmäistä niin kuin itseään ja Jumalaa yli kaiken. Siis tämä uusi on istutettu meihin. Pyhä Paavali kehottaa meitä nimenomaan ja vakavasti, että me työtovereina vaikuttaen ottaisimme vastaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi. Tätä ei voi ymmärtää millään muulla tavoin kuin siten, että kääntynyt ihminen tekee hyvää juuri niin paljon ja niin kauan, kun Pyhä Henki häntä hallitsee, ohjaa ja johdattaa. Jos Jumala vetäisi armollisen kätensä pois, ihminen ei hetkeäkään voisi pysyä Jumalalle kuuliaisena. Tämä on mielenkiintoinen asia. Eli se tarkoittaa sitä, että kun mun luo tulee tämmöinen ihminen, joka on luopunut uskosta, ja hän sanoo, että joo, kyllä muakin kiinnosti nuo asiat aikoinaan, mutta ei ne enää kiinnosta. Ja mäkin halusin tehdä Jumalan tahdon, mutta se oli vähän semmoista yrittämistä, ei sitten tullut mitään, niin mä lopetin sen ja nyt mä oon niin kuin vapaa ja iloinen ihminen. Niin mä tiedän, että okei, jos Jumala vetää armollisen kätensä pois minun elämästäni, niin mulle käy kans noin. Mä en enää välitä, mua ei enää kiinnosta, mä en enää käy Jumalan sanan kuulossa, mä en enää huolestunut mun iankaikkisesta olinpaikastani, vaan mä paadun. Ja tämä on nyt siis niin kuin ensimmäisiä asioita, mitä pitäisi meidän myöntää, että Jumala, jos sä vedät kätes pois mun elämästä, niin mä sorrun. Mä sorrun pois uskosta, musta lähtee kaikki kiinnostus, kaikki hengellinen lähtee minusta. Minä palaan siihen lihalliseksi ihmiseksi, jota minä itsessäni lähtökohtaisesti olen. Ja vain se, että Jumala on tehnyt mussa työtä, on saanut aikaan sen uuden. Luther kirjoittaa Paavalin roomalaiskirjan esipuheessa, että usko on Jumalan teko meissä. Se muuttaa meidät ja synnyttää uudestaan Jumalan lapsiksi. Se surmaa vanhan Aadamin. Se tekee meistä aivan toisia ihmisiä, joilla on uusi sydän,
luonne ja mieli ja aivan uudet kyvyt. Sen myötä saamme pyhän hengen ja sitten hän lataa oikein. Niin kuin, siis, jos sä oot kuullut, että Luther ei puhu mistään niin kuin hyvistä teoista ja semmoista elämästä, vaan se on vaan niin kuin jotakin muuta, niin sä et ole lukenut Lutheria. Kuuntele, mitä hän sanoo. Usko on elävä, toimiva, aikansaava, väkevä. Sen on pakko olla joka hetki tekemässä hyvää. Se on Lutherin näkemys uskosta. Siis se on palava lamppu. Ei se kysele, pitäisikö tehdä hyviä tekoja. Ennen kuin kukaan ehtii kysyä, usko on jo pannut toimeksi ja on yhä niitä tekemässä. Tietenkin Luther tässä sanoisin näin, että hän niin kuin alleviivaa. En vitsi sanoa, että hän liioittelee, mutta hän alleviivaa. Hän sanoo, että ei tämä usko, josta me puhumme, ei se ole mitätön. Ei se ole semmoinen, joka ei tee mitään, vaan se lähtee liikkeelle. Ja sitten hän vielä jatkaa näin. Jos joku ei sellaisia tekoja tee, hän on epäuskoinen ihminen, joka hapuillessaan etsiskelee uskoa ja hyviä tekoja ollenkaan tietämättä, mitä ne ovat, kunhan vain puhua pulputtaa uskosta ja hyvistä teoista. Usko on elävä, uskallus, luottamus Jumalan armoon. Se on niin varma asiastaan, että voisi 1000 kertaa kuolla sen puolesta. Niin. Se voisi 1000 kertaa kuolla sen puolesta, mutta roskia en viitti viedä ulos, kun vaimo pyytää. Siivoamiseen en nyt ehdi osallistua. Ja sitä korjattua tippuvaa hanaa mä en nyt jaksa tehdä sille mitään. Eli nyt siis mun pointti on se, että se mitä Luther tässä maalaa on se, miten asioiden pitäisi mennä ja tulee mennä, kun Jumalan henki synnyttää meissä uskon, niin se on voimallinen juttu. Ja mä sanoisin, että kyllä muut ihmiset sen jossain määrin myöskin havaitsee, mutta se taistelu on edelleen olemassa. Mutta jatketaan pikkusen vielä Lutheria. Sellainen luottamus ja sellainen vakaumus Jumalan armosta tekee ihmisen iloiseksi, uhmakkaaksi, riemulliseksi Jumalan ja koko luomakunnan edessä. Uskossa oleva pyhä henki saa aikaan sen, että ihminen kenenkään pakottamatta riemullisen alttiisti tekee hyvää jokaiselle, palvelee kaikkia, kärsii mitä tahansa Jumalan mieliksi ja kunniaksi, kun kerran Jumala on ollut hänelle niin armollinen. Mahdotonta on siis saada tekoja pois uskosta, yhtä mahdotonta kuin erottaa tulesta sen kuumuutta ja loistetta. Eli mun pitää myöntää, että Jumala sana sanoo, että mun tulee tehdä hyviä tekoja. Jumalan sana vaatii niitä. Mutta mä tunnen tämän ristiriidan sisimmässäni, että mä en halua. Mutta toisaalta mä haluaisin elää uutta elämää. Mä haluaisin elää kokonaan Jumalalle. Mutta sitten toisaalta, ja tässä jännitteessä me olemme, ja tässä jännitteessä me laulamme, on turha oma voimamme vääryyden valtaa vastaan. Me turman vallat voitamme Herrassa ainoastaan. Hän, Kristus, kuningas, on voiton ruhtinas, lyö joukot helvetin, ne tallaa jalkoihin ja voiton meille saattaa. Siis Kristus on se, joka tekee työtä ja uudistaa meidän sydäntä ja meitä koko ajan. Ja kun me huomaamme, että toi usko ei ole sellaisesta kuin sen pitäisi olla, niin me teemme parannuksen, sanomme Herra uudista minut. Ja uskova elää tässä jatkuvassa uudistuksessa ja parannuksen tekemisessä läpi elämänsä loppuun asti. Hän myöntää, että vaellus on ollut heikkoa, mutta Jumala, tee sinä työsi loppu. Jatka työtäsi minussa. Se on ihan niin kuin selkeä Raamatun korostus. Synti kuitenkin asuu uskovaisessa kuolemaan asti ja uskovainenkaan ei pysty irrottautumaan synnistä kokonaan, vaikka haluaisi. Niin, siis vaikka hän kuinka ruokkisikin tätä uutta ihmistä Jumalan sanalla ja uskovien yhteydellä, niin silti tämä synti, joka hänessä asuu, niin vaikka se on kasteen ja uskon kautta
on Kristuksen kanssa kuollut ja haudattu synnille, niin silti paha riippuu minussa kiinni. Se riippuu minussa kiinni. Se ei lähde pois. Ja tästä tulee tämä jännite. Ja nyt jos mä haluan tästä jännitteestä irti, niin siitä pääsee irti vain joko niin, että mä kiellän sen, että en mä tee syntiä. Eli mä valehtelen itselleni ja muille ihmisille. En mä tee mitään syntiä. Mä voin tehdä mitä mä haluan, se on kaikki oikein. Tai sitten mä voin tulla niin epätoivoiseksi, että mä sanon, että ei tästä tule yhtään mitään. Mä luovun. Tai sitten mä voin antaa tämän koko taistelun Kristukselle ja sanoa, että sinä olet minun vanhurskauteni. Ja sinä olet minun pyhitykseni. Ja sinä olet minun kirkastumiseni kerran. Sinä olet kaikki. Mulla ei ole mitään hengellisyyttä itselläni. Se on kaikki sinulla. Se on kaikki sun työtäsi. Ja mä jatkan tässä taistelussa. Kristitty kokee jatkuvaa sisäistä taistelua ja jännitettä Jumalan tahdon ja synnin välillä. Hän ei tee sitä hyvää, mitä hän tahtoo. Hän tekee paljon semmoista, mitä hän ei niin kuin oikein ajatellessaan tahtoisi edes tehdä. Ja sitten kuitenkin se vanha tahto on siellä ja sanoo, että hän tahtoo. Ja sitten Paavali sanoi, että tämä johtuu siitä, että minussa asuu tämä synti loppuun asti. Se ei ole lähtenyt pois. Se on annettu anteeksi. Minä olen autuas, minä olen Jumalan lapsi, mä oon armahdettu. Mutta tätä syntisyyttä ei ole minusta otettu pois. No koska se otetaan? Kuolemassa. Uskovan kuolemassa. Kun hän menee Kristuksen luo taivaassa, silloin se otetaan pois. Ja siihen asti on tämä taistelu. Eikö se ole vähän synkkä näkemys? Se on Raamatun näkemys. Mutta täältä tulee vielä hyviäkin uutisia. Että älä luovuta tähän. Mutta se on Raamatun näkemys. Ja on huolestuttavaa, jos me pyrimme jollain kepulikonstilla siitä irti, että nyt tulee joku opetus. Se on vähän sama kuin mä taas näin semmoisen kirjan, jossa luki, että Jeesus tulee vuonna 30. Mä en tiedä, kuinka ihmiset jaksaa kirjoittaa noita kirjoja. No tietysti siitä saa ne tekijän palkkiot. Mutta koska niitä ehditään myydä niitä kirjoja ennen kuin osoittautuu, että ei se tullut. Hän voi tulla tänään, hän voi tulla huomenna, mutta mä oon aika varma, että hän ei tule 30 ihan vain sen takia, että se kaveri luuli tietävänsä. Ja Jeesus sanoo, että kukaan ei tiedä, ei edes poika. Niin tässä on sama juttu. Vanha kristitty sanoo hiukan niin kuin surullisinkin mielin, että tämä on taistelua loppuun asti ja heikkoa on mun vaellukseni. Sitten tulee se innokas, joka sanoo, hei, ei sun tarvitse tuommoista. Kuule, kun teet tämmöisen näin ja tuut tänne näin ja teet noin ja noin, niin sit sä pääset semmoiseen voitokkaaseen kristilliseen elämään, jossa toi synti ei enää ahdista sua. Siinä kohtaa voisi sanoa niin kuin Jeesus Pietarille, että mene pois saatana. Koska se ei ole totta. Koska semmoista ei ole. Ja se on siinä mielessä vaarallisempaa kuin sen vanhan huokailu, että nyt ollaan lähellä sitä, että lähdetään joko valehtelemaan itsestään, kuvittelemaan itsestään, eikä olla enää rehellisiä. Vaan meidän täytyy suostua siihen taisteluun. Paavali voi ja myös myöntää auliisti, että uskova usein tulee synnin voittamaksi, mutta hän ei voi ajatella, että uskovainen pitäisi sellaisia tappioita vähäpätöisin. Tämä on minusta todella viisaasti sanottu. Paavalille todiste siitä, että ihminen on aidosti kristitty, on se tosiasia, että hän elää tällaisessa sisäisessä ristiriidassa. Minusta on hyvin sanottu, että hän ei voi ajatella, että uskovainen pitäisi sellaisia tappioita vähäpätöisin. Ei sillä ole väliä. Ei sillä ole väliä, että mä teen
täysin väärin. Kyllä sillä on väliä. Totta kai sillä on väliä. Et sä saa tehdä väärin. Sä oot Jumalan lapsi. Sä et saa Jumalan edessä tehdä väärin. Sä et saa antaa väärää todistusta. Ei sulla ole oikeutta rikkoa ainoatakaan käskyä eikä ainoatakaan Jumalan kehotusta. Mutta sä voit myöntää, että minä tulen aina välillä synnin voittamaksi. Ja silloin mulla on asia takaisin Kristuksen luokse, joka ottaa mielellään vastaan. Yksi Jumalan tarkoitus tällä lailla on osoittaa, mitä synti todella on, ja osoittaa vastaan sanomattomasti se hyvän uutisen tarve, joka laki on kykenemätön tekemään. Kirkkoisä Kyrillos Aleksandrialainen kirjoittaa, että Paavali ei sanonut, ettei hänellä ollut mitään syntiä erillään laista, vaan ennemminkin, että hän ei ollut siitä tietoinen. Laki ei ole synnin syy, vaan pikemminkin se väline, joka osoittaa synnin. Tähden sen selväksi niille, jotka eivät tienneet, mitä synti on. Se ei tehnyt sitä sen takia, että kun synti tiedostettiin, niin ne, jotka elivät synnissä, jatkaisivat siinä, mitä he olisivat tekemässä. Päinvastoin sen tavoite oli käännyttää ihmisiä parempiin asioihin, tehdä heidän syntinsä selväksi. Eli toisin sanoen, me puhuttiin tästä viime kerralla, että se on se kuumemittari. Se näyttää, että sulla on kuumetta, mutta se ei kykene parantamaan sua. Laki ei saa sinussa aikaan hyviä tekoja, vaan sen saa Kristus. Kristuksen evankeliumi, Jumalan hyvyys Kristuksessa, kun se kirkastuu meille. Rinnakkaiskohta tälle on muuten Galattalaiskirje 2, että lain vaikutuksesta minä kuolin, mutta kuolin vapaaksi laista eläkseni Jumalalle. Minut on Kristuksen kanssa ristiinnaulittu. Enää en elä minä, vaan Kristus elää minussa. Sen elämän, jota tässä ruumissa vielä elän uskoen Jumalan poikaan, joka rakasti minua ja antoi henkensä puolestani. Minä olin elossa, siis minulla oli fyysinen elämä ja luulin, että minulla oli hengellinen elämä. Todellisuudessa minä elin lihallista olemassaoloa lain herruuden alaisuudesta, sellaista, jonka loppu on kuolema. Synti eksitty minut väärään käsitykseen lain käskyjen tarkoituksesta ja toiminnasta. Kun tulin täysin tietoiseksi synnistä ja siitä, miten ovelasti se manipuloi lakia, lain todellinen vaikutus minuun syntisenä ihmisenä selvisi, minä kuolin. Siis jopa esimerkillinen farisalaisen elämän aikana synti petti Paavalia niin, että hän ilman tietoa ja tietoisuutta siitä, mitä laki todellisuudessa sanoo. Toisin sanoen siis hän luuli olevansa hyvä ihminen. Hän luuli olevansa. Hän ajatteli, että hän ei ole niin huono kuin noi, vaan hän on parempi ihminen. Ja sitten tuli laki, joka sanoi, että sun pitää kaikki tämä. Sun pitää kaikki käskyt, ei vain jotakin. Sä sanoit, että sä et ole ryöstänyt pankkia, hyvä, että et ole ryöstänyt pankkia. Mutta et sä saa varastaa kenenkään aikaa, kenenkään mainetta, keneltäkään mitään. Etkä vaimoltasi tai puolisoltasi sitä, mikä kuuluu hänelle. Eli siis niin kuin monella tapaa me huomaamme, kun laki tulee ja sen annetaan tulla ja puhua meille, niin me huomaamme, miten monesta kohtaa ja miten täydellisesti me olemme rikkoneet. Mitä Paavali tarkoittaa, kun hän sanoo, että minä kuolin? Hän tarkoittaa, että hän kuoli siinä mielessä, että hän tajusi, että minulla ei ole mitään mahdollisuutta nyt eikä koskaan pelastua tämän lain kautta. Ja nyt kun hän on kuollut, niin me nähtiin siellä aikaisemmin 7. luvussa, että nyt hänet voidaan liittää uudelle. Hän on kuollut tälle laille, hän on vapaa, hänet voidaan nyt liittää Kristukseen. Ja Kristus on hänen vanhurskautensa. Ja nyt minkä minä elän, hän kirjoittaa, niin sen minä elän nyt. En enää minä, vaan Kristus elää minussa. Ja minä elän nyt uskossa häneen. Ja tämä on se hengellinen elämä. Usko Kristukseen. Ei enää omiin mahdollisuuksiin. Ei omiin tekemisiin. Ei enää siihen muutokseen, mikä minussa pitäisi tapahtua. Vaan siihen Kristukseen, joka on minun puolestani kuollut, kaiken maksanut, joka rakastaa minua palavasti ikuisesti ja joka on niin hyvä.
Tätä on kristillinen usko. Tätä on kristillinen usko. Se on kehumista Jeesuksella. Se on kerskaamista Herrasta, niin kuin Paavali sanoo. Me emme kerskaa lihasta, vaan me kerskaamme Herrasta. Emme kulje ympäri sanomassa, että tule sellaiseksi kuin minä olen parempi kuin sinä. Vaan me käymme sanomassa, että minä olen löytänyt erään, joka on niin hyvä, että sunkin pitäisi tuntea hänet, Kristus. Ja tämä on niin vapauttavaa ja niin ihanaa kristityn elämässä, kun tämä tapahtuu. Kiitos Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Nyt siis Paavali tekee siis tämän kysymyksen tässä lopussa, että jos mä olen tämmöinen ristiriitainen ja jos mulla on tämä veto pahaan ja sitten toisaalta mä haluan tehdä hyvää, mutta mä en pysty, mä teen koko ajan niin kuka mut pelastaa tästä kuoleman ruumista, hän sanoo. Ja sitten hän vastaa itse näin. Kiitos Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Eli Jeesus on se meidän pyhitys, meidän hengellinen elämä. Ja sitten hän sanoo jotain, joka on minusta äärimmäisen ihanaa. Hän sanoo näin, niin minä siis tämmöisenäni palvelen mielellä Jumalan lakia, mutta lihalla synnillä. Tämmöinen mä olen. Ei tämä tästä paljon kummemmaksi muutu. Mutta Kristus, sinä olet luvannut juuri tällaisen syntisen puolesta kuolla ja viedä tällainen taivaaseen. Mä luotan sinuun. Mä kiitän sua. Mä elän sulle. Sä oot mun hengellinen elämä. Sä oot kaikki kaikessa minulle. Tämmöisenä. Juuri sellaisena kuin mä olen. Niin, mutta eikö sun pidä pikkusen muuttaa? Voihan sitä yrittää. Mutta mä tiedän nyt jo 55 vuoden kokemuksella, että se on niin pientä se muutos. Ja mitä röyhkeimmät ja karmeimmat synnit on koko ajan tuolla sisimmässä, jotka vois tehdä mitä vaan. Eli Kristus armossaan ja rakkaudessaan koko ajan varjelis, suojelis, antaisi anteeksi, puljettaisi. Ja minä olen kiitollisen velkaa koko elämäni hänelle. Eli yksi kysymys taivaassa Kristuksella on tämä, kuinka ihmeessä sinä jaksoit minun kanssani. Kuinka sä jaksoit ne kaikki vuodet, ne vuosikymmenet, pitää kiinni, pestä synneistä, antaa anteeksi, armahtaa, johdattaa, tuoda takaisin. Ja kun kysyy, niin tietää vastauksen, koska hän on Kristus. Hän on niin hyvä. Hän on niin hyvä. Ja hän sanoo, että saat palvella tollasena. Saat palvella tollasena. Kyllä. Niin, mutta ei tollasena. Tämmöisenäni. Ei vapaudu taistelusta. Se jatkuu, mutta armahdettuna mennään. Anteeksi saaneena mennään. Perille asti. Rakastettuna mennään perille asti. Kristuksen verellä pestynä mennään perille asti.